tu je vittu? Voi saatana! Saatana! Jumalauta! Voi saatana! Ei saatana! Perkele! Ritelin autokatsastus, hyvää huomenta. Voi saatana! No mitä helvettiä? Voi vittu! Oot sä melkoinen seppä, jos sä teet jotain naimista saa. No, ei jaksa kattoo sun naamaas. Korjataan niin. Voi vittu! Saatana! Jumalauta! Voi vittu! Haista vittu! Vittuje vittu!
vittujen kevää. No voi helvetti! Mene säkin kotiin. Vittujen kevää! Vitun dorka! Voi vittu! Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Jumalauta! Oot sä melkoinen seppä, jos sä testitään naimista saa. Sä oot kyllä yks kyrvän syyllä. Ei saatana! Jumalauta! Poikasi eikä mun ihan. Vittu! Ei se voi näin mennä. Ei mikään katsastus päätty näin onnellisesti. Voi vittu! No mitä helvettiä? Jumalauta!